Heikki Harju tässä, tervehdys. Mä toimin Terveyssummin tiimissä ratkaisuvalmentajana. Mä sain itse asiassa kutsun Terveyssummin tiimiin ratkaisuvalmentajaksi viime syksyn haastattelun pohjalta, missä mä Terveyssummitissa nostin esille sen pikkusen kivuliankin aihepiirin, mikä on se, että meillä on monta kertaa oikeasti huikean tärkeää tietoa, mitä me ei saada vietyä käytäntöön. Mä en tiedä, onko sulle koskaan käynyt sillä tavalla, että sä tiedät, miten sä voisit syödä vähän terveellisemmin, mutta silti ei aina tule syötyä. Sä tiedät, että sun pitäisi mennä aikaisemmin nukkumaan, mutta silti ei tuu mentyä aikaisemmin nukkumaan. Ei meillä ole tietoa, miten me meidän pitäisi käyttäytyä, mutta me ei saada itsemme käyttäytyä sillä tavalla. Ja sitten kun me ei saada itsemme käyttäytyä sillä tavalla, niin toivottavasti sulle ei ole kauheasti käynyt tätä, mutta monta mun asiakasta, niin me ollaan alettu syyttämään itseämme. Tai me ollaan alettu syyttämään meidän menneisyyttä. Tai me ollaan alettu syyttämään meidän lähipiiriä. Ja se kivullinen syytös, niin se on vaan vienyt meiltä lisää energiaa pois. Sen takia mä otin tämän haasteen vastaan tosi innostuneena auttamaan jokaista Terveyssummitin läpikäynyttä viemään sen elämää muuttavan tiedon käytäntöön. Koska se on se siis, mitä mä oon 15 vuotta tehnyt mun asiakkaiden kanssa. Mä oon tavannut tuhansia asiakkaita mun valmennusviikonlopuissa, mun valmennusvastaanotolla. Ja se muutoksen läpivienti on se, mitä mä teen. Miten me viedään tietokäytäntöön, miten me viedään muutoskäytäntöön pysyvästi. Koska se iso haaste, mikä meillä on, on monta kertaa se, että kun me lähdetään tahdonvoimalla puskemaan sitä meidän käyttäytymistä uuteen suuntaan, niin hetken päästä me huomataankin, että me ollaan palattu siihen vanhaan. Me ei onnistuttu siinä ja sitten me taas syytetään itseemme. Mutta kun se ei ole meidän vika, koska se vanha kulttuurinen tapa on ollut se, että kovempaa, nopeammin, lisää, sitä, tätä, tota, ja me ollaan tahdonvoimalla yritetty puskea, mutta kukaan ei ole kertonut meille, että ei tahdonvoimaa ole tarkoitettu pitkäaikaisen muutoksen ylläpitämiseen. Tahdonvoiman tehtävä on aloittaa muutos. Ja sen tahdonvoiman kestokauden aikana, mikä on tutkitusti keskimäärin 2 viikkoa, meidän pitää tehdä tietoisia harjoitteita, tietoisia valintoja, sanoisinko täällä pinnan alla, mitkä vaikuttaa meidän pinnan päällä olevaan käyttäytymiseen. Eli meidän pinnan alla on, meillä kaikilla pinnan alla täällä alitajunnan tasolla, on meidän motiivitekijät, mitkä ohjaa kaikkia valintoja tässä meidän pinnan päällä. Ja jos me ei tahdonvoiman kestokauden aikana tehdä työtä ja päivitetä näitä meidän motiiveja uuteen suuntaan, niin me tullaan aina palaamaan takaisin siihen vanhaan kaavaan. Ja me ei haluta, että sulle käy nyt sillä tavalla. Ja sen takia mä tulin mukaan tänne, että mä haluan antaa sulle ne askelmerkit, miten pysyvä muutos viedään käytäntöön. Ja sen takia mä rakensin 3 viikon harjoitusohjelman meille, missä mä autan sua. Sä tuot tiedon tai jonkun muutoksen, minkä sä haluat viedä läpi sun elämässä. Mä autan sua viemään näiden 3 vaiheen läpi sen tiedon ja sen muutoksen, jolloin me synnytetään sulle uusi toimintamalli pysyvästi sun elämään. Tämä on iso lupaus, mutta mä kerron sulle nopeasti, mitä me tehdään. Me tullaan käymään 3 muutoksen vaihetta. Ja nämä on ne perusaskelmerkit, mitkä sä oot aina käynyt läpi silloin, kun sä oot onnistunut muutoksessa. Mutta se iso juttu on vaan siinä, että silloin, kun sä oot onnistunut muutoksessa, niin sä et ole ehkä tiennyt, mitä sä oot tehnyt. Ja sen takia se on ollut vaikea toistaa sitä onnistunutta muutosta. Mutta miltä se kuulostaisi, jos sä tietäisit mikä tahansa tieto tai mikä tahansa muutos, minkä sä haluat viedä sun elämässä, niin sä saisit itse luottamuksen, että sä pystyt näiden vaiheiden läpi viemään sen aina uudestaan käytäntöön. Mitä se tekisi sun itseluottamukselle kohti tulevaisuutta? Minkälaisia tavoitteita sä asettaisit, kun sä tietäisit, että sä saisit itsesi toimimaan siihen suuntaan? No mä luulen, että se voisi muuttaa aika paljon. Joten käydään läpi. Me käydään nämä 3 vaihetta. Ensimmäinen vaihe on tiedostamisen vaihe. Eli me työskennellään ajatuksen tasolla. Me tiedostetaan, mikä on se tieto, mikä me halutaan viedä käytäntöön, minkälainen toimintamalli meidän pitää rakentaa siihen ympärille, mikä meitä vastustaa meidän sisällä, meidän lähipiirissä, meidän ympäristössä, jotta me voidaan siirtyä vaiheeseen numero 2, joka on läpimurtovaihe. Jossa me lähdetään murtautumaan, tekemään tilaa tälle uudelle toimintamallille, mikä me lähdettiin luomaan sen tiedon ympärille, jotta me voidaan viedä se käytäntöön. Me murtaudutaan niistä esteistä, ihmissuhteista, sisällä olevista ristiriidoista, ja me sukelletaan tunnetasolle tässä toisella vaiheella. Koska tunteet on toiminnan polttoaine, ja me tarvitaan aktivoimaan ne, jotta me päästään 3. vaiheeseen. Ja 3. vaihe, on juurruttamisen vaihe. Jos ensimmäisessä vaiheessa me tiedostetaan, mitä meidän pitää muuttaa, mitä meidän pitää lisätä, mistä meidän pitää päästää irti, miksi me ollaan toimittu näin, miksi me ollaan ennen epäonnistuttu, miksi me ollaan ennen onnistuttu. Jos toisessa vaiheessa me ollaan lähdetty murtautumaan vapaaksi niistä vanhoista esteistä ja rakentamaan sitä uutta toimintamallia,
niin kolmannessa vaiheessa me juurrutetaan se toimintamalli meidän kehon tasolle, meidän selkärankaan. Ja mitä se tarkoittaa? No se tarkoittaa sitä, että me juurrutetaan se toimintatapa meille automaatioksi. Ja mikä on automaatio? No, automaatio on, jos muistelet vaikka sitä, kun sä oot opetellut ajamaan autolla ensimmäistä kertaa. Ihan ensimmäisiä kertoja. Se tunti tosi ylikuormittavalta ja hankalalta. Sä joudut käyttämään tosi paljon sitä sun tietoista mieltä, joka on noin 5% sitä sun mielen rakenteesta. Sä joudut miettimään, että tässä on vaihdekeppi, 3 polinta, ratti, peilit, vitsi miten ylikuormittavaa. Mutta tänä päivänä se kaikki menee automaattisesti. Sä vaihdat vaihteen, sä poljet niitä polkimia, sä ajat, sä kuuntelet musiikkia samaan aikaan, sä puhut puhelimella, handsfreellä tietenkin siinä samaan aikaan, ja sä ajat jopa monta kilometriä ohi siitä risteyksestä, mistä sun piti kääntyä. Ja sitten se kysymys kuuluu, että kuka ajoi? No itse asiassa se sun selkäranka, sun alitajunta, se sun keho ajoi. Se on niin tottunainen toimintamalli, se on automaatio, miten sä ajat sitä autoa, että sun ei tarvitse miettiä sitä enää. Ja se mitä me halutaan tehdä on se, että se tieto tai mikä tahansa muutos, minkä sä haluat tehdä sun elämässä, niin luodaan siitä sulle automaattinen toimintamalli. Ja me tarvitaan siihen aikaa 3 viikkoa. Okei, tämä saattaa kuulostaa hullulta, että hei, eikö yleensä siihen kulu 10 000 toistoa tai 6 kuukautta tai jotain, me saadaan tehtyä se. Jep, me tarvitaan siinä toistoja. Mutta se, mitä me ollaan opittu psykologiassa viime aikoina, on se, että jos me linkitetään tämä läpimurrotovaihe oikein ja me linkitetään tunteet siihen toiminnan taustalle ja me juurrutetaan se, niin me pystytään tekemään se muutos huomattavasti nopeammin. Sä oot itse asiassa tehnyt huomattavasti nopeampia muutoksia ja automaattisia toimintoja kuin 6 kuukaudessa, mutta sä et vaan ehkä et itse asiassa tiedostanut sitä aikaisemmin, joten anna se mun huolekseni. Ja miten me tullaan tekemään tämä? Meillä on 3 viikon harjoitus. Leiri, jos voisi sanoa, verkkokurssi, missä mä kuljen joka päivä sun mukana. Mutta mitä se enää tapahtuu? Viikon ensimmäisenä päivänä me käytetään 45 minuuttia yhteiseen harjoitukseen, jossa me luodaan ensimmäiselle viikolle, jonka teema on se tiedostaminen, eli se muutoksen ensimmäinen vaihe, se ajattelun taso. 45 minuuttia me treenataan yhdessä, me luodaan pohjaiselle viikolle. Seuraava 6 päivää me treenataan 10 minuuttia joka päivä, eli ei yhtään mitään. Siis tosi lyhyt aika. Eli mä en tarvi mitään muuta kuin seuraava 6 päivää 10 minuuttia sulta. Jos innostut tosi paljon, mitä mä uskon, että sä innostut tässä kurssin aikana, sä voit treenata enemmän. Mutta minimiaika, mikä me treenataan, jotta me saadaan nämä tulokset, mikä mä lupaan sulle, on 10 minuuttia seuraava 6 päivää. Sen jälkeen meillä on tiedostamisen viikko ja se vaihe käyty läpi. Me siirrytään toiseen vaiheeseen, toiselle viikolle. Ja toinen viikko me aloitetaan taas 45 minuutin harjoittelulla. Ja me luodaan pohja meidän läpimurtoviikolle, missä me murtaudutaan läpi niistä vanhoista kaavoista, luodaan uutta toimintamallia. 45 minuuttia me luodaan pohja sille viikolle ja sen jälkeen seuraavat 6 päivää. Joka päivä meillä on 10 minuutin harjoitus. Eli oikeasti, tämä ei vie ajallisesti sulta yhtään mitään. Jos sulla on 10 minuuttia, niin sun pitää vähän hei varastaa aikaa sulle itsellesi ja sun omalle elämälle, joten lähde messiin tähän, niin tehdään sulle sitä tilaa sinne. Okei, sitten me ollaan läpimurtoviikko, sitten me siirrytään 3. viikolle. Me ollaan synnytetty sinne se uusi toimintamalli, me ollaan murtauduttu vanhoista, niin 3. viikolla me juurrutetaan se, me vahvistetaan se sulle, viedään sitä sinne sun selkärankaan, viedään sinun kehoon, tehdään sinne uusia muutoksia, uusia yhteyksiä sunne neurologiaan ja kuljetetaan sut sinne automaatioiden suuntaan siinä uudessa tottumuksessa. Ja miten me tehdään se? Ensimmäinen päivä, 45 minuuttia, yhteinen treeni. Luodaan pohja sille seuraavalle viikolle. 6 seuraavaa päivää, 10 minuutin treeni. Ja mitä on tapahtunut 3. viikossa? Sä oot tuonut tiedon tai sä oot tuonut muutoksen, minkä sä haluat toteuttaa. Ja me ollaan yhdessä treenattu se sulle tämän 3 vaiheen läpi tottumukseksi, automaatioksi, millä sä pystyt viemään sitä sun elämää sun haluamaan suuntaan. Millä kuulostaa? Ihan mielettömältä. Tää on mulle, mä oon super innoissani tästä aiheesta sen takia, että mä oon nähnyt kuinka monta ihmistä on kipuillut uudestaan tämmöisten aihepiirien kanssa. On sitä tietoa, olisi sitä halua, haluais muuttaa asioita, haluais viedä itsensä tiettyyn suuntaan. Tietää kyllä mitä haluaa, mutta ei tiedä miten saisi itsensä tekemään niitä asioita, miten pääsisi siihen suuntaan mihin haluaa. Mutta nyt meillä on tää mahdollisuus, me voidaan tehdä se yhdessä. Ja mä otan sen super innolla vastaan tän haasteen. Tuossa se tieto, tuossa se haaste, tuossa se muutos, niin mä vastaan siihen. Ja jos sä et huomaa heti ensimmäisen toisen viikon aikana, että nyt tapahtuu. Nyt mä tajun, miksi mä oon onnistunut aikaisemmin niissä kerroissa, kun mä oon onnistunut. Ja miksi mä oon epäonnistunut niillä kerroilla, kun mä oon epäonnistunut. Jos sä et heti huomaa sitä sen ensimmäisen 2 viikon aikana, niin sä voit lopettaa sen kurssin siihen ja mä palautan sulle sun rahat. Joten sä et voi hävitä yhtään mitään, mutta sä voit voittaa sen.
Että sä opit viemään sitä tietoa käytäntöön. Sä opit viemään tietoisesti muutosta läpitte millä tahansa elämän alueella, missä sä kaipaat sitä. Niin sä opit sen prosessin. Ja sä opit ehkä auttaa myös muita ja inspiroimaan muita siinä samassa prosessissa eteenpäin. Ja mä oon niin luottavainen siitä, koska mä oon nähnyt sen uudestaan ja uudestaan, niin sen takia siinä on se, että sä voit lähteä mukaan, jos sä et koe sitä heti, että tää homma toimii, niin sit sä lopetat, sä et menetä mitään, lähet mukaan, saat uuden kokemuksen. Joten nyt lähdetään tsekkaamaan tää läpitte. Viedään se tieto sinne käytäntöön. Anna, mä autan sua siinä. Mä tuun kulkeen sen 3 viikon matkan sun kanssa. Tsekkaa tuosta alta noin speksit. Kirjaa itses mukaan. Ja sen jälkeen lähdetään. Sen jälkeen toteutetaan. Koska Terveyssummit-tiimi, mä tiedän, niin kun, täällä ollaan niin kun täysillä tässä tukena. Mä oon tässä täysillä tukena. Ja me kaikki tarvitaan tukea, jotta me löydetään ne meidän alitajunnan ohjelmoinnit. Koska se, mitä tapahtuu pinnan päällä, se määrittyy täältä pinnan alta. Ja sä saatat olla silleen, että ei mulla ole motivaatiota, kun en mä saa itteni, tai ei mulla ole aikaa, ei mulla ole sitä. Ja mä oon silleen, että okei, se on se vanhin tarina ikinä, että mulla ei ole motivaatiota. Mutta mä tiedän, jokainen ihminen on äärettömän motivoitunut, niin myös sinä. Mutta joskus meidän motivaatiot on ohjattu vaan sinne sohvalle. Meidän motivaatio ohjaa meidät katsomaan telkkaria, herkuttamaan säännöllisesti. Sen sijaan, että ne ohjaisi meidät lenkkipolulle, syömään terveellisesti, ohjaamaan ja elämään siihen suuntaan, kun me haluttaisiin. Sen takia meidän täytyy tehdä se työ täällä pinnan alla. Ei tässä siihen käyttäytymiseen panostamalla tahdonvoimalla. Meidän pitää tehdä tietoisia asioita sen tahdonvoiman kestokauden aikana ja päivittää ne sun motivaatiot ohjaamaan sua siihen suuntaan, kun sä haluat kulkea. Sä oot motivoitunut, mä oon motivoitunut, kaikki on motivoitunut. Ja jos sulla ei ole 10 minuuttia päivässä, niin sun on pakko lähteä mukaan. Sun on pakko lähteä ottamaan haltuun sitä sun elämää ihan uudella tasolla. Ja sen takia tervetuloa mukaan. Okei, ja nyt sulla on päätös tehtävänä. Sulla on oikeasti, sulla on se valinta. Sä voit hypätä meidän kanssa mukaan, sä et voi menettää yhtään mitään. Tai sä voit päästää tämän mahdollisuuden lipumaan sun käsistä. Oikeesti. Tämä on siis ihan mieletön mahdollisuus. Me tullaan tekemään hyvällä energialla. Me tullaan niin kuin nauramaan yhdessä. Me saattaa tirattaa pari kyyneltäkin. Saattaa ärsyttää ja turhauttaa hetken aikaa, koska tunteet on toiminnan polttoainetta. Mutta meillä tulee olemaan hauskaa. Me tullaan tekemään tulosta. Me viedään tieto ja se muutos. Me viedään se käytäntöön. Ja me tullaan tekemään sinne askelmerkit, että siitä tulee pysyvää tällä kertaa. Unohdetaan ne askel eteen ja askel taakse -syndroomat. Joten mä en malta odottaa. Itse asiassa mä lopetan tämän löpinän nyt ja me jatketaan siellä toisella puolella siellä valmennuksessa, että me päästään niihin askelmerkkeihin kiinni. Okei, kunnes me nähdään siellä, klikkaa itse mukaan tuolta, niin rohkeutta, rakkautta ja luottamusta tehdään tästä yhdessä hyvä. Tuossa se tieto, mä tuon tämän taidon ja paiskataan kättä yhteen ja sit mennään. Nähdään toisella puolella. Moikka!